Tervetuloa Pahoinvointi Fitness-kanavalle. Tänään lauantaina 21. päivä syyskuuta tuli valtavan paha olo minulle. Luin iltasanomista tilastoja Suomen kunnista. Ne liittyivät muut Toon, poismuuttoon, pois muuttoon, väestön vähenemiseen ja sitten asuntojen hintoihin. Siinä vaiheessa, kun pääsin s ja luin Savitaipaleen lukuja, niin huomasin, että Savitaipale on ihan siellä kärjessä näiden huonojen lukujen kanssa. Vuodesta 2008 vuoteen 2023 on asuntojen hinnoista lähtenyt lähes puolet, 47 prosenttia ja hieman reilu viidennes, yli 20 prosenttia väestö vähentynyt. Se aiheutti pahoinvointia. Teidän on helppo saada samaa pahoinvointia, kun luette saman jutun. Laitan sen tilaston tuohon näkyviin ja huomautan, että ne valitettavasti ovat faktatietoa. Sen sijaan faktatietoa ei ole se iloutinen, mikä tähän liittyy ja tässäkin on siis kaksi puolta. On se, että Savitaipaleen päättäjät ovat ihan viime vuoden aikana puhuneet, siitä, että hyvin menee. On muuttovoittoa, tosi väestö vähenee kuolleisuuden takia ja muutenkin kaikki on mallillaan. Rahaa on erilaisiin hankkeisiin ja hyvin pyyhkii. Eli tällaisista meikäläiselle pahoinvointia aiheuttavista luvuista ei olla aankaan. Omassa kotikunnassani menee jossain määrin paremmin siellä asuntojen hinnat ovat samassa ajassa pudonneet noin 30 prosenttia, eli merkittävä pudotus sielläkin, mutta sen sijaan väestökehitys on aivan eri luokkaa. Oliko siellä nyt suunnilleen tässä Ää, aikaikkunassa noin 5 prosenttia väestöstä lähtenyt pois. Kyseessähän on Taipalsaari.